7 nyppy hyppää 250. Huomio vasen nopee 2. Oikee nopee. Pirun pitkä älä 3. Oikee eri älä 5. Vasen eri lyhyt 7. Vasen eri 100. Nyppy 7, oikein nopee. Vasen K aukee pirun pitkä, nyppy 2. Oikein nopee. Korjaan oikein eri. 5. Nyppy 3 vasen eri 150. Vasen nopee 3. Vasen helppo 100. Oikein nopee 3. Vasen eri 4. Oikein ylinypy helppo 4. Vasen täys miinus pitkä nyppy ja vasen eri. Huomio oikein hidas. Hyvä Jope. 150. Vasen oikein hidas, kierrä paalit. 3. Oikein K5. Vasen helppo. 5. Vasen eri. 100. Oikein ylinypyn K, kirraa nopee 4. Vasen hidas, pirun pitkä 4. Hyvä. Oikein ylinypy K heittää 5. Nyppy ja oikein helppo 5. Oikein täys miinus 7. Oikein ylinypy nopee heittää 4. Vasen nyppy 2. Vasen helppo aukee 200. Hyvä Jope, menee hienosti. Oikee täys 150. Vasen nopee 5. Hienosti. Oikee eri pitkä aukee 250. Hyvä. Nyppy 5, vasen täys miinus 100. No vittu yhtään et nosta. Mennä vaan. Vasen helppo ja oikein nopee, kirraa hidas, pirun pitkä. 7. Vasen helppo ylinypy lopussa, kirraa K7. Oikein eri 7. Oikein ylinypyn helppo 7. Vasen ylinypyn täys 100. Mennään vaan vittu. Täys 100. Vasen ylinypy helppo heittää 5. Vasen K. 5. Nyppy vasen laita 2. Oikein K lyhyt. Vasen K aukee. 100. Hyvä. Nyppy oikein helppo 7. Oikein eri. Ja mennä vaan. Eri. Nyppy ja vasen eri 5. Vasen helppo. Oikein ylinypyn K heittää. Vasen ylinypy helppo 7. Nyppy vasen laita ja
helppo 150. No, mamista. Nyppy oikee K, älä. Vasen ylinypy eri. Jatkuu vasen nopee. Kirraa pitkä. 7. Oikee täys. 5. Oikee ylinypy K. Pitkä 3. Vasen eri. Vasen helppo. Pitkä aukee. 5. Oikee eri. 5. Huomio vasen servo ylös. 3. Hyvä. Oikee nopee 4. Vasen eri ja oikee eri. Vasen ylinypy K 5. Oikee K ja vasen täys miinus. Nyppy 2 vasen helppo usko 500. Mennä vaan! Mennä vaan! Vittu anna mennä vaan! Hyvä! Nyppy vasen laita 3 oikein nopee. Nopee. Loistavaa. 7 vasen hidas. Vittu menee hienosti. Hyvä. Hidas. Hyvä. 7 vasen ylinypyn täys 100. Vasen hidas. Yeah! Hidas 5. Oikee ylinypy. Helppo aukee usko 7. Nyppy keskeltä 5. Vasen helppo 7. Mennä vaan. 7 oikee eri pirun pitkä. 4. Oikee täys miinus 100. Pitkä nyppy 7 oikee täys. 7 on vasen täys ylös. 5. Mennä vaan. Nyppy hyppää 7. Vasen eri pirun pitkä huomio. 4 oikee nopee. Nyppy 5. Nyppy vasen K ja oikee täys miinus aukee. 7 oikee eri. 4. Nyppy 3. Oikee helppo 3. Vasen ylinypy nopee. Heittää oikee täys. 7. Oikee K. 5. Oikee ylinypy helppo. Nyppy ja vasen K. Pirun pitkä aukee. 7. Oikee helppo ja vasen nopee. 4. Oikee ylinypyn nopee. Pitkä heittää 7. Hyvä. Oikee ylinypyn K 4. Nyppy 7. Vasen nopee sumppu. Oikee K ylös. Nyppy oikee K ja vasen nopee. Oikee nopee 3. Vasen ylinypyn K. Hyvä. Nyppy 7. Oikee täys 7. Vasen nopee ja oikee K 100. Hyvä. Oikee ylinypy nopee pitkä. Vasen helppo 100. Vasen eri 100. Vasen ylinypyn eri jatkuu vasen K.
vasen hidas pitkä. Ja hyvä. Alku ei tullut hyvin. Ei tullut, mutta meillä on pari sekkuu parempi aika kuin ekalla kierroksella, mutta se meni siinä alussa siinä. Se aika huono. Niin. Joo. Meillä oli 13. Ottaa aika kovasti kiinni tonne Hehto.